Moi! Tällä videolla mä käyn läpi mun ajatuksia golf swingistä. Eli aika usein oppilas tulee tunnille ja sen kanssa keskustellaan swingistä, mikä se swingi on. Ja usein pelaajilla on joku näköinen oma ajatus siitä. Niillä on usein joku liike, joku mekaaninen liike, mikä heidän mielestä on golf swingi. Ja mä taas itse näen sen asian niin, että se swingi on yhtäjaksoinen sulava liike, eikä niinkään joku mekaaninen suoritus tai mekaaninen asento. Mä en itse usko siihen, että pelaaja voi pelaa hyvää golfia tai paineen alla suorittaa golfia, jos niillä on joku hirveästi joku mekaaninen liike tai mekaaninen ajatus siinä tekemässä. Ja sen takia mä usein aina sen oppilaiden kanssa puhun siitä, että mikä se swingi on, ja mun mielestä tämmönen on swingi. Eli tää maila roikkuu mulla ihan kahdella sormella tässä näin. Se mitä tässä tapahtuu, että jos mä laitan mailan tälleen pyörimään, näin, niin mä pidän vähän kiinni täältä kärjestä, mutta heti kun mä rentoutan tän, niin tää maila kääntyy näin kärki alaspäin. Eli rennossa swingissä se kaikki energia haluaa mennä tänne mailan kärkeen. Ja se on ihan fysiikkaa. Eli kun se maila kiertää kehällä, mahdollisimman isolla kehällä, niin me saadaan mahdollisimman paljon vauhtia siihen mailaan. Ja sitä kautta me saadaan myös toistettavuutta. Ja usein kun pelaaja tekee näitä erinäköisiä mekaanisia asentoja ja juttuja, niin se yrittää manipuloida sitä kehää, eikä anna sen kehän toimia sen pelaajan hyödyksi. Ja sen takia mun mielestä se on hirveän tärkeää, että tästä swingistä puhutaan. Eli mä haluaisin aina nähdä sen pelaajan niin, että se niin kuin vastapainottaa itseään suhteessa siihen mailaan. Tai maila painottaa pelaa, ihan miten päin se haluaa ajatella. Jotta me saadaan tää tällainen efekti aikaiseksi, meidän pitäisi saada tiettyjä asioita tapahtumaan. Esimerkiksi meidän pitäisi olla mahdollisimman rento yläkroppa ja tää käsivarsi ja kyynärvarsi, jotta me päästään tähän. Ja ensimmäinen semmonen harjoitus, mitä mä usein annan niin aloittelijoille ja vähän kokeneillekin pelaajille annan, mitä olisi hyvä opetella, on ihan tämmönen perusheiluri. Näin. Kyynärpää pysyy aika paikallaan, ranne heiluu, ja silloin kun tää mun käsi on rento, niin se maila, urat osoittaa tää taakse viensi ylöspäin, tai taakse heilautuksi. Mä inhoan sanaa taakse vienti. Mun mielestä se on niin epägolfillinen sana kuin voi olla. Taakse heilautuksessa, eli backswing, niin se urat osoittaisi tonne taivaalle. Tässä edessä ne osoittaa suoraan pelaajasta poispäin. Ja täällä toisen puolen urat osoittaa taas ylöspäin. Eli me saadaan tämmönen heiluri aikaiseksi näin. Mä en yritä ohjaa sitä mailaa, mä en yritä kääntää mun rannetta näin päin, vaan mä päästän tän ihan rennoksi. Tiputan sen kärjen vaan alaspäin, se maila heiluu tälleen mukavasti mulla kädessä. Sama juttu toisella kädellä. Eli tässä näin kun mä lähden heiluttaa sitä, niin samalla lailla mä saan sen maila heilumaan. Yhtä rennosti. Kyynärpää pysyy paikalla. Mä en yritä kauhoa mihinkään suuntaan, enkä tee mitään temppuja, vaan mä annan sen täältä vaan sen omalla painollaan tipahtaa. Tässä olisi mun mielestä se heiluri. Ja jos me pystytään tekemään tämmönen niin kuin heiluri, sanotaan tässä vyötärön alapuolella, siinä täydessä swingissä, niin useimmiten me varmaankin osutaan jo aika hyvin siihen palloon. No miten tästä sitten jatkaa esimerkiksi liikettä, niin otetaan vähän tuosta alempaa mailasta kiinni, ettei toi lapa osu maahan. Mutta niin kuin huomaat, niin mulla muodostuu tämmönen kolmio tähän käsien ja mailan kanssa. Niin mä pyrin hakemaan saman fiiliksen näin rintarangasta, niin mä heilutan vaan mun hartioita, tuosta pallea yläpuolelta heilutellaan. Ja tässä kun mä annan sen mailan vaan heilua, niin mä haen sitä samaa fiilistä, että se olisi yhtä rento tuolla. Ja sama asia alkaa pikkuhiljaa tapahtua, eli ne urat alkaa osoittaa taas ylöspäin, suoraan poispäin ja ylöspäin. Eli se sama rotaatio alkaa tapahtua siellä. Näin. Nyt kun päästään tästä asiasta eteenpäin, niin golf swingi on vähän sama kuin kävelis paikallaan. Eli kun kädet heiluu tonne päin, niin mä voin ottaa askelia tälleen ruveta hakea sitä alakropasta sen rytmitystä sille mun heilutukselle. Vähän mä kävelisin paikalla. Jotkut tietenkin haluaa kävellä tälleen niin kuin molemmat rajat samanaikaisesti, mutta normaalisti ihminen kävelee, että ne rajat menee eri aikaa liikkuu. Ja
siihen samalla lailla tää golf swingi alkaa myös heilumaan. Eli kun mä heiluttelen sitä mailaa, niin tässä kun mä saan itteni ihan rennoksi yläkropan, niin mulla tuntuu aina se vastaheilutus täällä alavatsa-lihaksissa, eli niillä mä otan kiinni siitä. Ja tähän hyvä semmonen harjoitus on esimerkiksi kokeilla kahvakuulalla ja lähtee hakemaan tälleen ihan rentoa heiluria. Kun kahvakuula on sen verran painava, tai tää on nyt 8 kilon kuula, niin mun on helpompi saada hartiat rennoksi, kädet roikkuu rentona, ja kun mä heiluttelen tästä tätä kuulaa, niin mä tunnen aina sen vastajarrutuksen täällä aina, kun se menee tonne päin, niin tuolta ottaa ja tonne päin, niin tuolta ottaa. Eli mä saan sen heilurin rytmityksen tuntuu tuo vatsalihaksissa, jolloin mä käytän sitä mun korea siihen swingaamiseen. Enkä niin, että mä lähden käsistä tai hartioista heiluttaa sitä tälleen. Tää on aika jäykä ja tekemisen olosta. Eli ihan tämmönen rauhallinen heiluri. Saadaan tuntua tonne korea se liike. Ja sitä kautta vähän tunnetaan niitä lihaksia, että mitä on hyvä tapahtua siinä swingissä. No nyt sitten, miten lähtee niin kuin siitä sitten eteenpäin, niin lähtee hakemaan vähän isompaa heiluria. Eli nyt kun mä laitan sen, saan rennosti heilumaan itteni näin, niin mä lähden hakemaan vähän isompaa heiluria. Niin kuin näet, niin mä vasta painotan sitä liikettä mun jaloista. Eli mun keho alkaa vetää aina eri suuntaan. Eli mä pyrin saamaan sen mahdollisimman sulavan siitä liikkeestä, että kun yläkroppa menee tonne päin, niin alakroppa haluaa mennä toiseen suuntaan. Yläkroppa menee tonne päin, niin alakroppa haluaa mennä toiseen suuntaan. Eli opitaan pikkuhiljaa erottelemaan yläkroppaa ja alakroppaa toisistaan ja saadaan sillä sitä sulavuutta siihen liikkeeseen. Ja mitä paremmin me onnistutaan tämmöisessä heilurissa, niin sitä enemmän me saadaan sitä kehää aikaiseksi ja meidän on helpompi toistaa sitä liikettä. Näin. Miten tää heiluri viedään sitten siihen itse lyöntiin? Niin mä haluaisin aina, että mun kaikilla oppilailla olisi semmoinen ajatus kuin heitto ja veto. Eli usein rangeillä ja harjoituspaikoissa näkee, kun ihmiset harjoittelee kaikkia tämmöisiä erilaisia asentoja ja sitten ne yrittää olla auki ja tehdä kaikkia liikkeitä, mutta mun mielestä golfi on aina syy ja seuraus. Eli miten me lähdetään liikkeelle määrittää hirveästi, miten se maila asettuu sinne taakse heilautuksi sinne yläasentoon. Miten me ollaan sinne yläasentoon asettauduttu määrittää hirveästi se, miten me tullaan siihen palloon. Eli se on aina syy ja seuraus. Ja jos mä nyt ajatuksena tästä lähden yläkropasta heittää mun mailaa poispäin ja mä pysäytän mun ranteen, niin tuo ranne taittuu. Näin. Tuohon tulee kulma. Eli kun moni yrittää hirveästi golf swingissä tehdä ranteita tai taittaa niitä jotenkin, ja useimmiten silloin pelaajille tulee niin kuin täältä tenniskyynärpää, golfikyynärpää, näitä erilaisia niveliä tulee kipeäksi, niin golflyönnissä ei pitäisi tulla mitkään näistä nivelistä kipeäksi. Koska jos me annetaan sen liikkeen vaan sulavasti mennä, heitto ja veto, niin kaikki ne asiat tapahtuu. Ne kaikki ne asiat, mitä moni yrittää tehdä, että mennään tonne ja ollaan asennoissa ja käännytään ja ponnistetaan ja tehdään juttuja, niin kaikki ne tapahtuu. Eli jos mä otan tähän hyvän lähtöasennon, mailasta hyvin kiinni, kädet roikkuu rennosti, ja mä pistän tosta menemään, niin mä saan aika sulavan ja yhtenäisen helpon liikkeen aikaiseksi. Ei mun tarvinnut miettiä, että nyt mun kädet tulee ja kahva menee ja tiedät, se taipuu. Vaan kun mä laitan sen heiton menemään ja mä yritän vetää takaisin, niin se veto lähtee tuolta alakropasta, lantio kääntyy, maha kääntyy, torso kääntyy, kaikki kääntyy ja se maila vapautuu kohdetta kohti. Eli pikku heiluri, heitto, veto, niin sillä mä saan sen mailan seuraamaan mua täältä näin kiltisti. Kädet vapautuu osumaan ja mä pääsen tasapainoiseen loppuasentoon, niin mun keho on kohti kohdetta ja mun on siitä helppo lähteä jatkaa peliä. Heitto, veto, tasapainoinen loppuasento. Näin mä määrittelisin golf swingin.
Tähän löytyy sit paljon erilaisia harjoituksia, mutta tässä olisi mun mielestä niinku semmonen kompakti setti siitä, että miten swingiä voisi lähteä harjoittelemaan. Eli me saataisiin heiluri taaksepäin ja heiluri eteenpäin. Ja sitten se voima siihen lyöntiin tulee sit siitä, että kuinka vahva ja hyvässä kunnossa se pelaaja on. Jos pelaaja on hyvässä fyysisessä kunnossa, se pystyy heiluttamaan sitä esinettä, sitä mailaa paljon nopeammin kuin huonossa kunnossa oleva pelaaja. Eli se fysiikka tulee tässä myös mukaan. Alright, katsotaan sitten pari swingiä ihan livenä. Eli pannaan pallo tonne, että kone näkee sen. Haetaan vähän sitä fiilistä. Heitto, veto. Näin. Tuo on aika hyvän tuntuinen rytmi. Sitten ei muuta kuin sama homma tähän pallolle. Pistetään homma liikkeelle. Näin. Eli nyt mä en tietenkään lyö nyt täysin, mutta tälläkin kevyellä heiluttelulla mä saan rautavitoselle 80 mailia vauhtia, eli ihan hyvä vauhti jo. Otetaan vielä toinen, kokeillaan vähän kovempaa heilutella. Nyt mulla oli jo 85 mailia vauhtia ja tuo pallo on muutaman metrin keskilinjasta. Eli se, että me pannaan paketti liikkeelle ja antaa sen kehän muodostua, me saadaan tää maila kulkea paljon paremmin ja me ruvetaan osua siihen palloon paljon toistavammin ja golfista tulee paljon helpompaa. Alright, katsotaan sama homma vielä tästä suunnasta. Eli kun mä laitan mailan liikkeelle ja vedän takaisin, niin kaikki ne rannekulmat ja ne asiat, mitä monet haluaa tehdä, niin muodostuu. Eli ne tulee ihan itsestään. Eli hyvä lähtöasento, tasapainoinen asento ja sitten laitetaan paketti liikkeelle. mailasvauhtia ilman, että mä edes yritän tehdä mitään. Tuo rautavitonen lensi sen 145 metriä, eli hyvä tasapaino, hyvä lähtöasento, heiluri, heitto, veto, loppuasento. Ihaillaan pallon lentoa ja lyödään uudestaan. Kiitos, jaksoit kattoo. Sieltä löytyy seuraa nappi alapuolelta. Käyhän painaa sitä, niin saat meidän viimeisimmät videot aina tietoon. Kiitoksia. Moi!